Te olette siis sekaisin, niinkö? Sekaantunut. Sekaantunut. Voi voi, mitähän minä nyt olen mennyt sanomaan. Sekaantunut. Te olette menneet sanomaan minkä asian suhteen? Eläinten. Minä olen sekaantunut eläinten suhteen. Minkä eläimen? Voi voi, herra tohtori, tämä on minulle vähän vaikea. Kissan. Voisitteko kuvailla vähän tarkemmin? Valkoinen, päässä punaista, sanoo kotkot. Kana. Te ette ole sekaantunut kissan kanssa, vaan kana. Ei vaan molempien. Yhtä aikaa. Totta kai, eikä tohtori kuvittele, että minä peräkanaa. Sitten minä olen sekaantunut tämänkin suhteen, joka on viirullinen, sillä on pussihousut ja ajurillakki. Mikä se on? Neekerihai. Julma neekerihai. Ei se ole neekerihai. Se ei ole viirullinen, se on tiikerihai. Niin juuri. No niin, siinä se nyt nähtiin. Voi voi, kun minä olen niin sekaantunut eläinten suhteen. Minä olen oikea sikarilli. Sikarilli? Minkälainen sika? No ihan semmoinen tavallinen, jolla nyt ajaa vaikka joulupukki. Poro. Niin. Te ette ole sikarilli, vaan poropeukalo. Just niin. Voi voi. Siinä se nyt taas nähtiin. Joskus minusta tuntuu, että minulla on aivojen paikalla pelkkä nieri ja kakkuri. Nieriä? Niin. Kyllä kai tohtori nyt tietää, mikä nieriä on. Se sanotaan aina, kun mennään valokuvaan. Muikku. Niin, muikku. Voi voi voi. Siinä se nyt taas nähtiin. Joskus minusta tuntuu, että minulla on aivojen paikalla pelkkä muikkukukko. Muikkukukko? Muikkukukko. Voi tokkis. Ootteko työki savolaisin? Savolaisin? No tottahan toki myös savolaisin aina olla. No minkä tahtaa työtänne kaapunti ihan kun vaan käämäsellä niin? No ihan niin käämäsellä vaan sukuloimassa. Olipa mukava. Vetän nuottaa sohan kalloja. Tietääkö se tohtori, nyt me ruvetaan murkinoimaan. Minä kaivan hevetessi. Siin kurripiimme, siinä on meesseli ja siinä on muekku kukkuva.